No niin, terve, terve ja tervetuloa takaisin tälle kanavalle kuuntelemaan Myyntisuurvisiiriä. Tänään meillä aiheena onkin sitten niin kuin nämä asiakastyypit, jotka tuhoavat itse asiassa sun myyntiurasi. Tai itse asiassa on mä kerron nyt, miten tämä niin oikeasti niin kuin menee. Tämä oli ehkä huono aloitus, mutta kuuntele tarkasti. Eli käytännössä me puhutaan näistä ihmisistä tai asiakkaista tai yritysasiakkaista, jotka sanovat, että ehkä. Nämä on ne tyypit, jotka niinku oikeasti tuhoaa sun myyntiuran. Ei ne, jotka tietenkin sanoo ei, koska sitten tiedät sit silleen, niinku, että joo, että no joo, että okei, no se sanoo ei, ja sitten se vaan yrittää väittää vastaan vähän, mutta jos ei siitä tule mitään, niin ok, ei se mitään. Ainakin yritin. Otetaan seuraava uusi prospekti, kyllä varmasti joku niinku kiinnostuu. No, sitten tietenkin ne, jotka sanoo kyllä, no se nyt on ihan niinku itsestään selvääkin jopa, jos ne sanoo, että kyllä, niin kauppaa tulee, sun työkaverit on sun puolesta tyytyväisiä ja sä itse oot tyytyväinen ja sit sun pomokin on tyytyväinen ja sit sä saat niinku ison bonuksen ja sit sä voit toteuttaa itteesi, bla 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 bla, näin. Mutta siis niin kuin nämä tyypit, jos palataan nyt siihen, niin kuin nämä, jotka sanoo vain ehkä, no täytyy miettiä tai jotain, niin nämä on ne, jotka niin kuin tuhoaa sun myyntiuran. Koska siis niin kuin sit, kun sinulla menee oikeasti niin kuin aikaa niihin, että sä yrität silleen, että sä soitat niille perään, ne ei vastaa puhelimeen, ne ei vastaa tekstareihin, ne ei vastaa sähköpostiin, ne ei lähetä sulle kirjettäkään enää takaisin, vaikka olet lähtenyt sinnekin vaikka ihan etanapostia tai e-mailia. Niin siis nämä on oikeasti ne, että kun sä soitat niille niinku perää ja yrität saada niitä puhelimen päärä kiinni ja sit jos kun sä saat ne loput kiinni, no täytyy vielä miettiä, niin nämä on ne tyypit, jotka tuhoaa itse asiassa niinku sun myyntiurat. Et ne ei ole ne, jotka sanoo ei, vaan ne, jotka sanoo ehkä. Mm. Jos sä oot eri mieltä, kirjoittava alas. Jos sä oot samaa mieltä, anna peukku. Jos se toi ihan niinku varma, mitä mä tästä niinku haen, niin ei jompikumpi noista. Tai sitten vaikka tilaa kanava, niin ehkä sä saat varmaan paremman käsityksen sitten mun ajatusmaailmasta. Hyvä, täältä tähän. Moi. Miten Mikko Tuomi, a.k.a. myyntisuurvisiiri, voisi auttaa sinua myynnissä ja asiakastyössä? 4 eri tavalla. Tapa 1 on se, että tilaa tää kanava. Tapa 2 on se, että laita myös ilmoitukset päälle niin, että missaa näitä videoita. Kolmantena, kun sä katot näitä videoita, niin tee myös samalla muistiinpanoja, niin sä opit paremmin ja sun tehokkuutesi kasvaa. Neljäntenä, jos sä oot ajautunut nyt jotenkin umpikujaan sun myynnissä, sinulla on joku tulipalokiire, joka liittyy myyntiin tai asiakastyöhön, sä et ole tarpeeksi verbaali tai jotain muuta vastaavaa, ota muuhun yhteyttä sähköpostilla, laitan sen tuohon alas, niin järjestetään vaikka Skype tai WhatsApp-videopuhelu, niin laitetaan asiaa eteenpäin.